Moi ja tervetuloa Kuusamon uistimen kanavalle. Me usein kysytään hauenkalastukseen lusikoilla, että mitkä on ne tuotteet ja ennen kaikkea ne värit, mitä pakissa pitäisi aina olla mukana, kun haukia lähdetään lusikoilla kalastamaan. Mulla on nyt tässä meidän Kuusamon uistimen 4 sellaista haukilusikkamallia, mitkä varmasti siinä asiassa toimii, ja me ollaan tehty tähän 5 väriä, mitkä löytyy näistä kaikista, ja nämä on sellaiset värit, että kun nämä sulla pitäisi olla pakissa aina, niin sä pärjäät jo tosi pitkälle näillä 5 värillä. Ja niin kuin mä sanoin, nämä löytyy näistä kaikista malleista. Käydään nyt tässä vähän läpi, mä esittelen näitä malleja ja tietysti ne 5 väriä. Aloitellaan täältä isoimmasta päästä. Tässä meillä on Professor 00, 18 senttiä, 60 grammaa. Et aika hyvän kokoinen lusikka todellakin. Tämä on ollut meillä tuotannossa ihan siitä lähtien, kun professoria ollaan Kuusamon uistimen toimesta tehty. Värinä smoked herring, tämmöinen savukalaväri, mikä on oikein toimiva väri hauenkalastuksessa. Siinä on ruskeata, keltaista ja oranssia, vähän tällaista ärsyä vielä tuolla tuomassa siihen niin kuin sitä näkyvyyttä. Ja toimii todella hyvin humuspitoisissa vesissä. Toinen puoli kupari. Eli tämmöinen sanotaanko ei liian tumma, mutta tummahko, mutta ei mikään älyttömän kirkas. Mutta on siinä vähän kirkkautta. Erittäin hyvä yleisväri. Ja tosiaan sellaisia vähän niin kuin tummempi vesi ja humuspitoisia. Toinen väri, mikä aina pitää olla hauenkalastajan tässä amauskentällisessä, on väri hämy, eli klassinen punamusta. Tässä on vielä kontrastia tuomassa nämä kultaiset raidat. Kupari toinen puoli. Ja mallina on Professor 0 helmi, 44 grammaa. Oikein nätti tämmönen yleispelti, mitä on todella niin kuin hyvä heittää. Kevyimmilläkin kamoilla, ei paina liikaa. Seuraava väri löytyy sitten tästä suurhauesta. Eli Fire Tiger tulitiikeri väri. Tää on erittäin toimiva tämmönen ärsyväri. Kirkkaiskeleissä toimii hyvin. No, tää on tämmönen yleisväri, tuntuu vähän toimivan niin kuin kaikissakin keleissä. Tätä kannattaa aina niin kuin laittaa kiinni ja heittää. Tässäkin on kuparin toinen puoli. Ja suurhauki on erittäin hyvä viehe, ihan tämmönen sanotaan mökkikalastajan haukiviehe. Painaa 40 grammaa, ei paina liikaa, pystyy heittämään jo niin kuin lähes kaikilla vehkeillä. Viimeisenä mallina meillä on räsänen 120 milliä, 50 grammaa. Eli isoin räsänen, mitä tehdään. Oikein upea uistin. Tässä on se hieno myös, että tulee täällä yhdellä yksihaarakoukulla, eli tähän voi riikata sitten jigihäntää lisäksi, jolloin tästä saadaan jo helposti pienellä vaivalla aika paljon enemmän niin kuin profiilia tähän uistimeen. Toimii tietysti erittäin hyvin ilmankin mitään niin kuin lisärikauksia. Värinä tässä on Fegis, ruotsalaisten suosikkiväri, eli tämmönen kala-imitaatio, missä on sitten oranssia raitaa tuomassa siihen sitä lisävivahdetta. Sitten viimeisenä värinä näissä on itse asiassa yksi mun ihan henkot suosikkiväri, näytäisi vaikka tästä Nollaproffasta. Väri nimeltä Sinisnack. Tää on tämmönen sinertävä mustalla selällä ja alla on valkoista. Ja se valkoinen on tosi makea itse asiassa, se varsinkin vedessä oikein näkyy, se loistaa sieltä läpi. Eli tää on semmonen väri kirkkaisiin vesiin, mutta miksei myös sellaisiin, missä se viehe pitää todella erottua sen väriin, koska tää värin valkoinen tulee sieltä sillä vähän pallomaisesti esiin. Hopea taustalla. Siinä olisi ne niinku 5 väriä, mitkä siellä pakissa kannattaa aina olla, kun aloittaa. Tietysti lisäksi tämmöiset
perusvärit lusikoissa, eli hopea kupari, musta kupari. Tämmöiset on tietysti aina myös hyvä olla, mutta jos haluaa vähän enemmän väriä siihen elämään ja kalastukseen, niin tässä on niin kuin ne 5 väriä, mitä kannattaa olla. Näissä mä näytän nyt tässä vähän tuohon kameralle, näette niin kuin miten ne värit menee näissä muissakin valleissa. Tästä isosta proffastaan me katsottiin jo sitä smoked herringiä. Tässä on vielä se tulitiikeri, pimu kultaraidoilla, eli hämy. Tässä on tää sinisnäkki. Siitä näkyy, kuinka se valkoinen tulee tässäkin valossa, mutta vedessä vielä enemmän esiin. Ja tässä on tämmönen hieno erikoisuus, eli tämä toinen puoli ei olekaan hopeinen tai kuparinen, vaan tämä on maalattu hopeiseksi, jolloin siinä on vähän vähemmän sitä kiiltoa. Monesti se on ihan hyvä kalastuksessa, että se ei kiillä liikaa. Tämä on silloin niin paikallaan, ja tässä on Pegis, sama malli, 00 proffa ja sama juttu, maalattu hopeatausta. Sitten katsotaan vielä tästä 0 helmi proffasta, smoked herring, tulitiikeri, hämy. Tässä on aika makea, kun tää helmi on mukana, niin siihen tulee sitten vähän erilaistakin välkettä siihen. Sinisnäk. Tässä koossa se on ihan jo sitten tää perushopeinen se tausta. Pegis. Ja perushopea siinäkin tausta. Suurhauki, smoked herring, tulitiikeri, hämy, sinisnäk ja Pegis löytyy sieltä myös. Tähän yksi haara räsäseen, smoked herring näyttää tältä. Nämä tosiaan sitten löytyy tuolta meidän kuvastosta. Nämä voi katsoa sitten tarkemmin, jos haluaa. Hämy, sinisnäk, Pegis ja Fire Tigeria ei ole mulla tässä, tulitiikeria erikseen, koska se on ollut meillä jo alusta lähtien, kun tuo räsänen julkistettiin siellä värikartassa. Käy tässä välissä tilaamassa meidän kanava ja peukuta videoita, se auttaa meitä tosi paljon. Kiitos. Sitten muutama tipsi tässä niin kuin omassa haukikalassa, mitä mä oon näillä Kuusamon malleilla kalastanut, niin mä voin tässä jakaa Yksi mikä tässä on, että moni aina kun ne näkee tämän 00 proffa, niin on vähän silleen, että voiko noin isolla haukia saada ja onko liian iso jo lusikaksi, mutta mä oon saanut tällä haukia, mitkä on käytännössä ihan samankokoisia kuin tämä itse uistinkin, että tiedetään kuinka ahnekala se on tarttumaan. Mutta yksi mitä mä usein teen silleen, kun mä oon haukikalassa heittelen rekaan vaikka kaisikon reunoja, tai erityisesti silloin kun niitä niinku rekaan, niin jos siellä vähän tuulee sieltä kaisikon toisesta päästä, mistä mä lähden pikkuhiljaa pudottelemaan alaspäin, niin mulla on tää yleensä aina yhdessä lovassa kiinni 0-0 sitä varten, että kun mä ajan sinne ylös, niin mä heitän tän sinne sivuun ja mä uistelen hitaasti sen kaisikon reunan tän kanssa ennen kuin mä tuun sitä rekaamaan, koska mä oon ajatellut itse niin, että jos se hauki on siellä jossain syvällä kaisikossa, niin se ei välttämättä, kun sä tuut siihen heittää, niin se kiinnostuu, kylkiviivaisti, tuntee sen vieheen, mutta se voi olla siellä syvällä, niin sä oot jo pois ennen kuin se ehtii siihen paikalle. Niin tällä tavalla, ainakin mä toivon, että se tulee jo vähän lähemmäs sitä kaisikon reunaa ennen kuin mä tuun siihen rekaamaan. Tai useampi kalastaja veneessä tulee. Tää on ihan hyvä tipsi. Ja muutenkin siis tämähän toimii uistelussa äärimmäisen hyvin, että tätä kautta historiaa käytetty uistelussa haukiviehe. Toinen viehe, mitä nykyään tulee todella paljon käytettyä, niin on tää 50-grammainen räsänen, just tällä yksi haara koukulla. Semmonen tipsikansia, mitä itse tehnyt paljon, on se, että sitten kun kalastetaan tällä vaikka siellä kylmemmässä vedessä ja halutaan sitä räsäsen niin kun uintiliikettä pikkasen rauhoittaa, niin tänne kun laitetaan semmonen esimerkiksi 4-tuumainen toukkajiki perään, mistä sirppihäntä vähän leikataan sitä runkoa veke, niin se rauhoittaa myös tämän uintia. Ja yleisestikin ottaen näissä lusikalla kalastaessa, niin
nämä on kaikki niin isoja peltejä, että jos sä kelaat liian nopeasti, niin ne ei ui niin hyvin. Niin kannattaa kelata hitaasti. Siinä on tarpeeksi sitä liikettä ja välkettä sillä hitaallakin niin kuin, kalastuksella. Tästä suurhauesta kans muutama hyvä pointti, mitä mä oon itse huomannut. Tässä on tää reikä tässä silmän kohdalla. Eli niin sanottu virtausaukko. Se on sitkin ihan mielenkiintoinen, että kun sä annat tämän lusikan, lopetat sen kelauksen, annat sen vähän vajot ja alat uudestaan kelaamaan, niin se eka potku on niin kuin yleensä ihan jäätävä. Se menee tänne niin kuin ihan poikittain. Luultavasti siitä, kun se vajoo ja se vesi tulee tosta läpi ja lähdet taas kelaa, niin toimii monesti hyvin niin kuin herättelemään niitä kaloja iskemään. Jees, siinä oli nyt meidän niin kuin tipsit tähän lusikalla kalastamiseen näillä Kuusamon lusikoilla. Kiitos katsomisesta, jos selvisit tänne asti. Kireitä siimoja.